No niin, ja tässä on nyt meidän Drupalin etusivu. Siellä ei nyt hirveästi ole vielä mitään sisältöä. Tästä ylhäältä löytyy päämenu. Vasemmalla on tämmönen sivupalkki. Täältä ihan ylhäältä löytyy kaikki admin-toiminnot, joilla voidaan sitten lisätä sisältöä sivuille. Eli luodaan vaikka ihan aluksi artikkeli tänne sivuille. Eli klikataan täältä Content. Ja siihen pitäisi avautua sitten tämmönen kuin Add Content. Ja klikataan siitä. Valitaan artikkeli. Ja sitten vaan lisätään nämä kaikki artikkelin tiedot tänne. Eli laitetaan siihen otsikko, uutiset. Nämä tagit on sitten sanoja, jotka kuvaa sitä artikkelin sisältöä, ja ne pitäisi olla eroteltu pilkulla. Laitetaan siihen nyt vaikka tällaiset kuin uutiset, Drupal ja ohje. Sen jälkeen tähän kirjoitetaan sitten se itse artikkeli. Eli laitetaan lyhyesti vaan, että Drupal-uutiset. Tämä text format tarkoittaa sitä, että se sallii sinun käyttää tiettyjä HTML-tägejä, ja tällä hetkellä nämä olisi ne sallitut. Ja täältä voidaan valita, jos halutaan, että se sallii tämän HTML ihan kokonaisuudessaan, tai sitten valitaan vaan pelkkä teksti. Eli voidaan kokeilla, laitetaan vaikka tämä strong. Eli se pitäisi näyttää sitten tuo teksti vähän vahvempana. Ja tästä voidaan sitten laittaa kuva siihen artikkeliin. Ja tässä näkyy kaikki hyväksytyt tyypit, mitä voidaan käyttää. Mutta ei laiteta nyt sitä kuvaa. Sitten täältä löytyy tämmönen kuin Provide a Menu Link. Eli jos tää nyt laitetaan tuosta, ja se luo sitten uuden menulinkin siihen päämenuun, mikä katsottiin aikaisemmin. Eli tässä on nyt se otsikko. Voidaan kirjoittaa joku selite. Eli tämä selite näkyy siinä sitten, kun hiiri viiää siihen menun ylle. Tästä voitaisiin sitten luoda alimenu vaikka tähän homein alle, mutta otetaan ihan uusi kokonaan. Ja tästä voidaan sitten vaihtaa järjestystä. Antaa olla sama. Revisions-kohdassa voidaan kirjoittaa logiviesti aina kun tämä artikkeli muuttuu. Eli jos teillä on muita moderaattoreita teidän sivuilla, niin tämän avulla kaikki sitten tietää, että miksi tämä on muokattu viimeksi. Eli laitetaan päälle. Kirjoitetaan vaikka, että luotiin uusi sivu. Tähän voidaan sitten halutessamme kirjoittaa uusi URLi, joka kuvastaa tietysti sitä artikkelia. Eli laitetaan uutiset. Täältä voidaan laittaa sitten kommentointi päälle. Ja se näköjään oli siinä vakiona. Ja täältä published, eli halutaanko, että se artikkeli on julkaistu jo valmiiksi. Ja kyllä. Ja tästä voidaan laittaa se artikkeli sitten näkymään sillä etusivulla. Ja jos halutaan, että se artikkeli sitten pysyy siellä listan huipulla, niin sen voi laittaa tästä kiinni. Sen jälkeen vaan tästä voidaan esikatsella, mutta laitetaan suoraan vaan, että save.
No niin, ja sitten artikkeli luotiin, eli se näkyy nyt tässä sivulla. Eli otsikko on siinä, tekstit siellä, tagit näkyy tässä. Ja tästä voi nyt kuka tahansa sitten kirjoittaa kommentteja. Ja vielä siitä, että se saattaa olla parempi hakukoneen näkyvyyden kannalta, että ne urlit ja tagit laittaa ihan ajatuksen kanssa sinne. Mutta seuraavaksi voitaisiin katsella näitä moduuleja. Ihan perusjutut, että miten niitä asennetaan ja laittaa päälle. Moduulit on ikään kuin tällaisia palikoita, joilla sitten tuodaan lisää toiminnallisuutta omille sivuille. Eli niitä pystytään lataamaan täältä Drupalin kotisivuilta. Eli mennään drupal.org ja klikataan täältä download. Ja täällä nyt löytyy kaiken näköistä. Tästä voidaan sitten etsiä tiettyä moduulia, jos tiedetään mitä haetaan. Mutta otetaan myös täältä nyt vaikka tämmönen kuin Views. Eli tää näyttäisi olevan kaikista käytetyin moduuli. Eli tässä nyt selitetään sitten, että mitä tällä tehdään. Mutta katsotaan vaan, että miten tää oikein asennetaan. Eli täältä löytyy nämä versiot. Otetaan tästä tämä ja klikataan kopioi linkin osoite. Sen jälkeen mennään takaisin Drupaliin. Valitaan täältä Modules. Ja Install. Ja ei muuta kuin tähän vaan sitten laitetaan se linkki. Eli se asentaa suoraan siitä. Sen voi myös ladata omalle koneelle ja tästä sitten ladata sen. Mutta se on helpompi näin. Katsotaan mitä tapahtuu. No saatiin se asennettua. Eli nyt meidän pitää vaan laittaa se vielä päälle. Eli klikataan tästä. Sen asennetun moduulin pitäisi nyt ilmestyä tänne alhaalle. Eli täällä se näkyykin. Mutta sitten huomataan, että se vaatii tällaisen kuin C-Tools. Eli meidän pitää nyt asentaa vielä sitten tämmönen moduuli ennen kuin tää alkaa toimimaan. Eli mennään takas tonne Drupalin sivuille. Kirjoitetaan tähän hakukenttään vaan se moduulin nimi, valitaan täältä moduuli ja etsitään. Sieltä pitäisi sitten löytyä tämmönen kuin C-Tools. Otetaan se. Ja ladataan se ihan samalla tavalla. Eli kopioidaan se linkki. Mennään taas täältä install. Saatiin se asennettua. Katsotaan mitä on tapahtunut. Okei, nyt se ei enää valita siitä. Eli tää pystytään nyt aktivoimaan tästä. Eli klikataan vaan nää päälle. Joo, eli meidän pitää ekana myös laittaa tuo C-Tools päälle ennen kuin tää pystytään aktivoimaan. Mutta niin kuin huomataan täältä ihan alhaalta, niin
se on nyt kuitenkin mennyt päälle. Eli tämä Drupal aktivoi ne kaikki tarpeelliset moduulit siinä samalla. Eli nyt sen pitäisi toimia. Täältä voidaan sitten muokata niitä moduulin asetuksia. Joka tapauksessa tutustutaan sitten tähän moduuliin vähän myöhemmin. Eli kannattaa miettiä aina, että millaista toiminnallisuutta sinne omille sivuille halutaan. Eli jos tämä Drupalin ydin ei tarjoa kaikkia mahdollisuuksia, niin etitte vaan täältä Drupalin sivuilta sitten moduuleja. Jos ei sieltäkään löydy haluttua moduulia, niin voitte tietysti itse aina koodata, jos vaan taidot riittää. Eli ei tässä muuta tällä kertaa. Katsotaan näitä perusominaisuuksia sitten lisää ensi videossa.